Minä olen Hilliahon Joonas ja ollaan täällä Oulun Kuivasjärvellä. Tämmönen vanhempi omakotitaloalue, missä meillä on 85 vuoden omakotitalo alkuperäisellä peltikatolla. Ja nyt on tehty siihen tuo pinnoitus tuohon kattoon ja vaihdettu samalla sitten nuo kourut ja rännit, että ollaan saatu sadevesijärjestelmäkin sitten toimivaksi. Joo, eli meillähän oli katosta väri kulahtanut kokonaan pois, että asemakaavan mukaan meillä olisi pitänyt olla musta katto, mutta se oli semmoinen vaaleanharmaa, kun siitä oli käytännössä väri kulunut kokonaan pois ja nuo ruuvinkannat oli ruosteessa, rännit oli sitten vuosien saatossa ottanut aika paljon osumaa, oli tullut lommoja, sitten tuo vesikouru ei meinannut pysyä puhtaana, että sinne jäi sitten tuo likaa helposti ja sitten se tukki sitä ja ne vuoti yli. Eli meille vaihdettiin sitten tuommoinen puolipyöriä kouru ja pyöriät rännit niin ulkopuolisilla kannakkeilla, niin se vaikuttaisi toimivan nyt oikein hyvin. Ja sitten siihen vielä autosta suoraan pukattiin määrämittaisena nuo kourut, niin ei ole sitten ylimääräisiä saumojakaan tullut. Niin ulkonäöllisestikin niin on oikein toimiva valinta. Sehän lähti oikeastaan tosi nopeaa sitten liikenteeseen, että meillä oli siinä toki alun perin pieni väärinymmärrys siitä päivästä, että milloin ne tulee pesseen kattoon ja minä täällä innoissaan ootin, mutta sitten se olikin toinen päivä ja eihän siinä mitään, ne tulivat pojat sitten pesemään katoon ja sitten jo seuraavalla viikolla pinnotti tuon. Sehän näytti silloin märkänä tosi hyvältä, että melkein teki mieli silloin jo sanoa niin kuin kätellä, että kyllä tämä oli tässä, mutta sitten pari päivää myöhemmin niin käytiin sitten katolla ja hoksattiin, että siinä muutama semmonen pieni laikku oli jäänyt, niin se sitten meni tosi nätisti, kun oltiin yhteydessä, niin kävivät korjaamassa ja nyt se jälki on kyllä sitten ihan priimaa. Joo, kyllä me lopputulokseen ollaan oltu oikein tyytyväisiä ja voin kyllä suositella eteenpäin muillekin. Että tosi ammattimainen ote, semmonen hyvä nuori tekemisen meininki ja hinnat on luotettavat ja pitää ja muutenkin jos luvataan, niin kun ei tule itsellä niitä väärinymmärryksiä siitä päivästä, niin ei siinä ole sitten mitään. Että kyllä ne tulee, ainakin meillä tuli paikan päälle silloin kun piti ja homma hoitu ja hirveän nopeahan nuo tekee. Se oli melkein, että kun auto tuli pihaan, niin hyvä ettei se ole lähtenyt pois.